Tervetuloa koodikanavalle. Tänään näytän teille, miten asennetaan Debian 13 Vivaldi-nettiselain. Se on aika kiinnostava, koska siinä on selaimen sisään rakennettu VPN-tunneli, mutta sitä ennen katsotaan tätä markkinaosuutta, mikä on nyt heinäkuusta julkaistu, ja Linuxin markkinaosuus on tosi hyvä. Olen tosi iloinen, että ihmiset on hakeneet kaapin perältä ne vanhatkin koneet ja kokeillut sitä, että toimisiko siinä Linux-käyttöjärjestelmä. Itse on ollut 8 vuotta tässä mukana ja on tosi kiva nähdä, että tulosta tulee. Mutta asiaan. Eli katsotaan sitä Vivaldi-nettiselainta, miten se asennetaan tähän Debianiin. Homma lähtee sillä käyntiin, että mennään nettisivulle. Vivaldi.com. Täällä näkyy, että lataa Vivaldi. Lataa snappinä on vaihtoehdot. Ja näytän teille ensin täältä Discoverista, joka Debianissa on, että jos laittaa tänne hakusanaksi Vivaldi, niin eipä löydy. Että sen saisi kyllä niin, että menee tänne asetuksiin ja valkkaa täältä, että yhdistä Snap-sovelluskaupan tähän Discoveriin painamalla tosta, sittenhän se näyttäisi. Mutta kun haluan tämän nimenomaan DIP-pakettina, sen pystyy täältä Vivaldin kotisivulta lataamaan, eli painetaan lataa, ja täällä lukee, että Vivaldi Linuxille DIP, Debian pakettina saa näille muillekin Linux-vaihtoehdoille toki. Eli me ladataan Vivaldi nyt heti ensimmäisenä, ja se latautuu hyvin sukkelaan, ei kestä kauaa. Ja täällä näette Plasma-integroinnin Firefoxiin, eli se näkyy myöskin täällä alhaalla ilmoituksena sitten. Ja mennään kansioon, ja täällä on DIP-paketti ladattuna, ja kun tästä ottaa hiiren oikeeta, niin täällä lukee, että avaa ohjelmalla Discover. Niin se ilmoittaa, että tämä paketti on täällä kiintolevyllä ja asenna lähteestä Home, Kimmo, Lataukset, Vivaldi. Painetaan se täältä ja sen jälkeen se kysyy pääkäyttäjän salasanan. Ja asennus alkaa. Ei mennyt montaa sekuntia, kun se asentu, eli se on nyt koneessa sitten valmiina. Ja jatkossa se lataa myös nuo päivitykset, koska se lisäsi tämän Vivaldin repon tänne listalle. Laitetaan tämä selain kiinni tässä kohtaa ja avataan Vivaldi. Ja nyt tulee näitä kiinnostavia juttuja. Eli tervetuloa Vivaldiin, jatka. Ja täällä on mahdollista se, että voidaan liittää tänne Protonin VPN-tunneli. Voi synkronoida erilaisia asioita. Aloita syöttämällä sähköpostiosoitteesi. Kokeilastoon laitetaan vaikka testi@testi.fi. Näin. Niin ihan huvin vuoksi, niin näette, että mitä se on. Tuo suosikkisi Vivaldiin Firefoxista ohitetaan. Sitten on tämä mainosten esto. Voi estää seurannan tai sitten estää mainoksia, eli näitä ponnahdusikkunoita, mitä tulee, kun meet jollekin nettisivulle. Estetään molemmat ja jatketaan siitä. Sitten täällä voi valita teemaa, minkälaisen voisi haluta. Laitetaan tämä nyt soft pinkki nyt tänään. Jatketaan sitä eteenpäin. Mihinkä haluaa tämän paneelin? Otetaan se, että se on vaikka ylhäällä. Se voisi olla vaikka alhaallakin oikealla. Mutta näin on itse tottunut sen pitää. Otetaan jatka. Ja vielä yksi juttu. Käytä sähköpostia, kalenteria, syötteitä. Niin täällä on tällainen mahdollisuus kääntää tämä vipu tähän. Ja tässä on määritä sähköposti.
Tässä näette, että mahdollista on liittää Microsoft-tili, eli Outlook, ja sitten on Protoni, Gmaili, tai sitten täällä on IMAP tai POP-tili, eli jos sinulla on joku muukin, niin sen voi tähän sitten määrittää. Ja täällä on tee määritykset itse. Varoitan tässä sen, että jos liität nyt Microsoft-tilin tähän Vivaldiin, se ei tule tämän tietokoneen kovalevylle, vaan se välittää sen Microsoftilla olevan sähköpostin tänne Vivaldin palvelimelle. Ja jostain kumman syystä minusta tuntuu, että se on Protonin palvelin, että se on niin kuin Sveitsissä, se on hyvä asia. Eli sitä kannattaa vähän miettiä, että haluaako lähteä sähköpostia sitten rakentelemaan. Eli kaikki kunnossa, olet valmis selaamaan. Täällä on oikea yläkulma, tili. Eli voi kirjautua tai luoda uuden tilin. Että jos sinulla on kännykässä Vivaldi ja työkoneella ja jollakin toisella koneella, niin sitten kun kirjaudut tähän, niin kaikki nuo selainjutut, suosikit ynnä muut synkronoituu Vivaldin palvelimen kautta. Eli tehdään nyt niin, että otetaan täältä kirjaudu. Täältä pystyy laittaa, että luo tili. Siihen täytyy keksiä siis käyttäjätunnus, nimi, vaikka Lasse. Ja sitten ikä. Ja sitten tämä palautussähköpostiosoite. Eli jos unohdat salasana, niin se tiedätte, tämä on tavallinen kuvio. Mutta tehdään nyt niin, että kirjaudutaan, koska tämmöinen tili on itsellä jo olemassa. Eli käyttäjätunnus on koodi. Ja sitten salasana. Salasana on vähintään 12 merkkiä. Ja tallenna salasana, niin sitä ei tarvitse hakata koko aikaa sitten. Ja laitteen nimi. Tähän voit keksiä sitten, mikä laite on, mutta tämä on nyt tämän tietokoneen nimi Debian 13. Ja laitetaan, että kirjaudu. Sen jälkeen se sanoo, että koodi on kirjautunut ja synkronoi kaikki tiedot. Tai synkronoi valitut tiedot. Eli täällä pystyy tekemään sen, että se ei tuo salasanoja tai historiaa. Otetaan nyt kaikki tähän kohtaan. Sano, että lataus on valmis. Kirjautuneena lukee koodi tuolla ylhäällä sitten. Sitten mennään tähän Protonin VPN:ään. He on tehnyt siis Protonin kanssa jonkinnäköisen diili. Painetaanpa sitä VPN:ää. Niin tässä lukee, että kirjaudu Vivaldilla, eli ne, jotka on luonut Vivaldiin käyttäjätunnuksen, pystyy käyttämään tätä. Ja se sanoo, että se kirjautuu. Täytyy naputella noin uudelleen. Ja muista tällä laitteella. Ja se kirjautuu sisällekin. Laitetaan tässä, tallettaakin sen salasanan. Niin nyt se sanoo, että olet nyt kirjautunut. Eli kun täältä katsotaan nyt sitä VPN-ikkunaa, tässä lukee, että se on suojaamaton. Ja jos tässä nyt tekisi sillä lailla, että olet vaikka Espanjassa lomalla ja laitat tuohon Suomi, niin se löytää Suomen. Ja sitä kun klikkaa, että hankkimalla Protonin maksullisen version, niin pääset myöskin Suomeen kirjautumaan. Japani, Yhdysvallat ja oliko tuossa nyt Hollanti, joka on niin kuin nopein ilmainen palvelin. Eli painetaan täältä yhdistä. Ja se sanoo, että suojattu. Ja huomaa, että tämä integrointi, plasma-integrointikin ilmoittaa sen täällä hienosti. Katsotaan sitten, miltä se näyttää. Pistetään toinen kiinni. Otetaanpa verkon tiedot. Pistetäänkin tuohon toi neula kiinni, että se pysyy paikallansa. Ja katsotaan täältä tiedot. 192.168.1.115. Tämä on oman lähiverkon IP-osoite tälle tietokoneelle. Eli tämä ei ole nyt tällä hetkellä muuta kuin tämän nettiselaimen läpitte VPN:llä.
Mutta se on joka tapauksessa suojattu. Ja täällä pystyy tekemään sen, että vaihda palvelin. Nyt se vaihto Puolaan tämän yhteyden. Mutta siis periaatteessa VPN toimii näillä ilmaisilla ihan ok. Tai no, toimiiko? Katsotaan, kun ollaan Puolan yhteydessä. Mennäänpä yle.fi. Vain välttämättömät. Tämä ohjelma on katsottavissa vain Suomessa. Tadaa! Eli VPN toimi. Hieno homma. Eli nyt tiedätte, että miten se VPN menee. Mutta katkaistaan tuo yhteys nyt tässä kohtaa sitten. Mennäänpä katsomaan sitten sinne yle.fi. Mitä se sanoo? Juokseminen toimii, eli ollaan nyt Suomen puolella sitten. Mutta se, mikä nyt kiinnostaa lisäksi tässä ohjelmassa, niin täällä on ylhäällä, vasemman yläkulma, niin täällä on nämä asetukset. Niin täällä on tällainen vaihtoehto, eli on tämä sähköposti, eli voi ne täältä laittaa myöhemmin. Voi rakentaa kalenterin, paikallinen kalenteri. Voi vain tässä nettiselaimessa, se ei huomaa tätä tietokoneen paikallista kalenteria, se ei ole niinku sama asia. Mutta sitten täällä on tämmöinen kuin syötteet. Katsotaanpa siihen joku syöte. Laitetaan hakukoneeseen. Olisiko Yle RSS hakusanaksi. Syötteet Yle. Uutiset, pääuutiset, tuoreimmat, luetuimmat. No otetaan tuosta tuo pääuutiset ja kopioidaan. Kopioi linkin osoite. Ja kun sitä painaa, niin sehän väläyttää tuommoisen ikkunan. Täytyy ottaa uudelleen, tai sen laittaa se kiinni. Eli mennään täällä syötteet. Ja täällä painetaan plussaa. Niin tässä lukee syötteen otsikko. On vaikka Yle, uutiset, näin. Syötteen osoite, liitä. Niin nyt siinä lukee tämä. Minkä linkin laitoin, se päivittää sen 15 minuutin välein, ja sitten painetaan, että tallenna. Ja huomaatte, Plasma Integrointi heti huomasi, että vitsi, täällähän on muuten Ylellä uutisia. Eli nyt jatkossa se ilmoittaa, tässä on tämä ilmoitukset, niin tässä nyt näkyy nuo Protonin ilmoitukset ja sitten Vivaldin. Eli näin. Täällä ylhäällä oikealla, missä tuossa on toi nappula, missä voi laittaa sivun suosikkeihin. Mutta tässä vieressä on tämmöinen kuin lukutila, näkyy nyt tässä videossa nyt varmaan aika huonosti. Mutta otetaan nyt tuosta toi sivu auki. Niin huomaatte, että tässä on tämä artikkeli ja tässä sivussa on sitten näitä luetuimmat muita juttuja. Mutta kun painaa lukutilan, se karsii kaiken ylimääräisen pois. Eli tässä näkyy vaan tämä pelkkä artikkeli. Se toimii tässä Vivaldissa ja näppärästi, painaa uudelleen, niin se palaa sitten tähän takaisin. Otetaan jotain muuta. Otetaan jalkapalloa. Avata uuteen välilehteen. Niin huomaatte, että täällä on kaksi sivua. Nytten tällä hetkellä alhaalla, missä pystyy tätä skaalaamaan tätä nettisivua. Niin täällä on myöskin pari nappulaa, eli tässä on vähän niin kuin tuommoinen kirjaankuva tässä alhaalla. Niin tämän voi asettaa tämmöiseen kirjamuotoon. Ja se tekee sen, että se laittaa niin kuin tämän ja tämän niin kuin samaan sivuun. Ja tämä on tosi kätevää, itse käytän. Tämä on vähän niin kuin tehokäyttäjälle tarkoitettu koko Vivaldi-selain. Eli pystyy esimerkiksi täältä kopioimaan tietoa tälle toiselle puolelle. Eli pystyy katsomaan kahta asiaa niin kuin samaan aikaan. Ja sitten mikä Vivaldilla onnistuu kivasti, niin täällä on nyt toi kameran kuva. Siinä lukee, että kaappaa sivu. Koko sivu tai valinta. Ja sen jälkeen me valitaan tästä toi jalkapalloilija näin. Ja tallenna PNG:ksi.
kopioi leikepöydälle, ettei ole pakko tallettaa sitä, ja kaappaa. Ja se avaa sen tällä KD Plasman omalla kuvakatseluohjelmaa sitten. Ihan näppärä ominaisuus tässä. Ja sitten hän tämän laittaa yksittäiseen, niin se katkaisee tämän yhteyden sitten, että ne ei ole enää vierekkäin. Valmiita juttuja, eli on tämä home, eli kotisivu. Voit määritellä tänne shopping, eli verkkokaupat, matkailun, ja sitten on tämä koelauta, joka näyttää sitten nämä säätilat ynnä muut. Näyttää nyt Espoota, mutta sen pystyy omalle paikkakunnalle säätämään. Täällä on muistiinpanoja, mihinkä voi kirjoittaa muistiinpanoja, ja kun on kirjautunut, niin ne siirtyy myöskin toiselle koneelle. Se on ihan jees. Huomaatte tämän merkin kuin Vivaldi Social. Siinä on yllättäen tämmöinen niin kuin Mastodon kuvake. Kun sitä painaa, se menee Vivaldin, periaatteessa tämä on Vivaldi Social, niin he on tehnyt vähän niin kuin Protonin kanssa sama jutun, eli heillä on siellä oma osuus. Ja tähän näyttää, yllätys, yllätys, uutisia suomen kielellä ja englantilaisia uutisia, niin heillä on niin kuin tämä heidän juttu täällä niin kuin valmiina. Täällä on erilaisia aihetunnisteita. Eli jos asennat Vivaldin, niin suosittelen, että käypä kattoon toi sosiaalinen puoli täältä. Tästä tilistä piti mainita sellainen asia, että kun se luodaan, niin se tekee myöskin tämmöisen salauksen tälle käyttäjätunnukselle, mikä Vivaldiin tänne tallettuu, ja siihen saa itse laittaa se avaimen. Ja jos sen avaimen unohtaa, niin sitä ei pysty sitä tiliä, niitä tietoja purkaan sieltä sitten. Ja senkin täytyy olla yli 12 merkkiä pitkä sen salasanan sitten. Eli silloin, kun sen tilin luo, on käyttäjätunnus, salasana, ja sitten on tämän pilvitilan kryptausavain. Tämäkin haiskahtaa suoraan Protonilta. Viime videossa kerroin, että miten saadaan ladattua tämä Debian, ja siihen oli sellainen oikopolku kuin cdimage.debian.org, niin sieltä pääsee lataamaan tämän Debianin, ja tietysti täytyy kirjoittaa se puuttaavaksi USB-muistitikuksi sitten vaikka Rufuksella tai jollakin muulla ohjelmalla, millä tehdään puuttaavat USB-muistitikut, ja sen jälkeen tämän pystyy asentamaan. Debian julkaisi myös laajan valikoiman tällaisia live-medioita, eli sieltä saa suoraan KDE Plasman tai Gnomen tai Matein tai tällaisen, niin kuin joka on ihan yksittäinen täsmäisku juuri sille työpöytäympäristölle. Tuli aika pitkä video tällä kertaa, mutta mielestäni tämä Vivaldi kyllä vaatii vähän paremman selvityksen kuin tavallisesti. On aika kiittää kaikkia katsojia ja palataan taas uudella videolla. Moi moi!